Juunas tässä terve. Mä en ole pitkin aikoihin tehnyt videoita. Ja mä ajattelin, että tämän oikeastaan joulusta eteenpäin tehdään noin kuukauden verran, niin teen pätkän aina 1 minuutti kerrallaan ja kerron kuulumisia ja fiiliksiä. Mitä mulle kuuluu, OCDlle niin kuuluu, nykyään myös ADHD-diagnoosin omaavalle ihmiselle kuuluu. Ja mitkä haasteet mulla on lähinnä välttelyt, jotka seurannut vuosien varrella tiedätte, että välttely ja prokrastinaatio ja ruminaatio, murehtiminen, märehtiminen on ollut haasteellisia asioita mulle. Alkoholin käyttö, jonka mä myös luettelen sinne välttelyyn, koska mä yritän sulkea pois jotain ajatuksia, tuntemuksia ja kaikkia tämmöisiä. Ja nyt kun mä palaan taas OCD Suomen pariin, niin ajattelin, että mikäs sen mukavampaa tai sillä niin tehdään aina päivässä semmonen minuutin pätkiä. Tästä jatketaan seuraavaan päivään. Kiva kun katsot.